Niilo Halmen tässä, moi. Mä pelaan Koulan KK:ssa ja haluan toivottaa teille tsempit tulevaan leiriin ja hyvää kesän jatkoa kaikille. Morjesta lupaukset. Se on Helena Krisu tässä. Harmi, että en päässyt tänäkään vuonna paikalle. Tässä joutuu itsekin vielä tämän viikon reenaamaan. Ottakaa kuitenkin kaikki ilo irti leiristä. Teillä on siellä maan parhaat coachit ja varmasti muutenkin ikimuistoinen viikko. Muistakaa reenata hyvin. Hyvää kesää. Terveiset sinne etelään täältä napapiiriltä. Kello lähenee puoltajoita, mutta aurinko se jaksaa möllöttää edelleen tuolla taivaalla. Mut hei, nauttikaa leiristä, nauttikaa kesästä, kavereista, lätkästä. Siellä on kyllä oikeat kaverit pitämässä teistä huolta. Mulla rupeaa paikat puutua siihen tahtiin, mun on pakko painua uimaan. Veinin tässä, morjesta. Pitäkää hauskaa leirillä ja hyvää kesää.